munkin puolestani. Kiva, että täällä on niin monien kenttien edustajia paikalla. Ja kaikki alkaa pienimuotoisemmin, kaikki uudet jutut. Tämä nyt on jo vähän kasvanut tästä, mitä se oli silloin, kun se 3 vuotta sitten ensimmäisen tilaisuuden järkättiin. Ja toivon, että tämä menee sitten jatkossa useille muillekin kentille. Ja seksi, mä vedän niin kuin työkseni sellaista Climate Leadership Coalitioa. Meillä on 56 jäsenorganisaatioa, pääosin yrityksiä. Täälläkin on Neste ja Fortum ja en tiedä, onko muitakin jäseniä paikalla, mutta meidän missio on se, että me kehitetään bisnesratkaisuja ilmastonmuutokseen. Ja meidän hissipuhe on tavallaan se, että jos ilmastonmuutoksen ratkaisut ei ole hyvä business, niin yksinkertaisesti ei tule rahaa niiden ratkaisuun liittävästi. Et investoinnit tulee vaan se, jos on tuottavaa liiketoimintaa. Ja tämä on tavallaan se, mitä me tehdään. Ja sitten miksi mä oon ollut kiinnostunut näissä siviiliasioissa, niin ensimmäinen tämmöinen taho, joka teki tämmöisen hiilijalanjäljen, oli Lahden Sinfoniaorkesteri. Ja se sitten Lord Stirling Grantham Institute, mä en ole ikinä nähnyt niitä twiittaavan mitään Suomesta, mutta sen ne twiittasi heti. Ja sitten paikallinen Etelä-Suomen Sanomat tietenkin kirjoitti, että Sinfonia Lahti aloittaa viherpesun. Että tällaista suomalaista vaatimattomuutta. Että se vähän niin kuin harmitti, eikä auttanut se, että kattokaa nyt mitä tässä tehdään. Tässä tehdään niin kuin ensimmäisenä maailmassa hienoja juttuja. Ja siitä lähti sitten tämä lappeenrantalaisten idea ja seuraava juttu, mitä he tekivät, oli tämä meriteijon hiilijalanjäljen laskenta. Ja sitten vielä tämä homma kasvoi isommaksi. Viime vuonna teki SM-liiga. Ja SM-liiga julkaisi meidän tilaisuudessa, että SM-liigakin etenee. Ja se on tavallaan sellainen mun niin kuin filosofia, että tämä ilmastonmuutos, tai sanotaan, kerrotaan Neste-tarina, en tiedä, onko Jaakko kuullut tätä, mutta mä olin silloin, kun Fortum ja Ivo ja Neste laitettiin yhteen, ja sitten olisimme 6-7 vuotta yhdessä. Mun huone oli niin silloisen ympäristöjohtajan vieressä Arja Kosken. Ja silloin oli jalostamoilla oli niin kuin jännä tilanne, että Porvoon jalostamolla oli 30 hengen ympäristöyksikkö, ja Naantalin jalostamolla ei ollut yhtään ympäristöasiantuntijaa erikseen. Mutta Porvoossa oli paljon ongelmia, Naantalissa ei yhtään. Sitten kysyin Arja Koskelta, että mistä tämä johtuu? Et toisessa on 30 hengen yksikkö ja toisessa ei ole ketään. Mutta Naantalissa laitospäälliköllä oli semmoinen asenne, että ympäristö on meidän kaikkien asia. Ja siellä on jokaisen velvollisuus raportoida, jos huomaa jonkun putkivuoron tai jonkun muun ja laittaa sitä korjaukseen. Ja se oli mulle tosi mielenkiintoinen oppi siitä, miten tämä ilmastoasiakin pitäisi saada tavallaan kaikkien toimintaan mukaan kestävästi. Jes, no niin, mitäs me sitten voidaan tehdä ja missä mennään? Niin tässä on tosiaan meidän jäsenorganisaatiot. Me ollaan virallinen YK:n ilmastoneuvottelujen tarkkailijaorganisaatio, ainoa suomalainen valtion neuvotteluosapuoli, me ollaan tarkkailijaorganisaatio. Ja sitten me ollaan jäsenenä Maailmanpankin Carbon Price Leadership Coalitiossa, Vimin bisneksessä ja tämmöisen EU:n innovaatio-ohjelmassa Climate Kickissä. Next. Tämä kuva, jonka Petteri Taalas on myöskin meidän henkilöjäsen, niin Petteri esitti tämä joskus meidän hallituksessa. Tämä kuvaa sen, mitä tapahtuu 3 asteen maailmassa. Ja tämä on neljän isoimman viljan tuotantolajikkeen sadot. Niin tämä on -50% nykytilasta. Et kun katsotte tätä kuvaa Alppien eteläpuolista maailmaa, missä asuu melkein 90% maailman väkiluvusta, niin sitten meillä putoaa niin kuin 3 asteessa ruokatuotanto 50% nykytasosta täällä. Ja tämä on tavallaan sellainen, meille tuli vähän sellainen kirkonomainen hiljaisuus, kun mietittiin sitä, että mitä tämä niin kuin tarkoittaa. Että nyt aikaisemmin, kun on vaikka Syyrian kriisi, niin pakolaiset tyypillisesti menee naapurimaahan ja sitten ajattelee, että palataan takaisin, kun se kriisi on ohi ja hallinto on muuttunut. Mutta tässä kriisissä naapurimaassa on samanlaiset olosuhteet. Ja sitten se tuho ne vielä pysyvästi. Että sinne ei voi niin kuin palata takaisin kenties ollenkaan sinne omille kotiseudulleen. Ja tämän takia tämmöisessä 3 asteen maailmassa niin meillä tulee olemaan miljardeja ihmisiä, jotka joutuu jättämään kotinsa niin kuin asuinpaikkansa ilmastonmuutoksen seurauksena. Ja sitten tähän tulee tämä luonnon monimuotoisuuskriisi, mistä Pertti puhuu enemmän, että tässä on tavallaan 2 asiaa, että se luonnon monimuotoisuuskriisin kautta, jota ilmastonmuutos vauhdittaa, niin meille tulee itse kaikista ikävimmät ongelmat nopeimmin. Ja voi tulla puun takaa yllättää, jos ravintoketjut vaikka menee sekaisin. Mutta tämä 3 asteen maailma, miten lähellä me ollaan, niin nyt puhutaan, että onko Pariisin sopimus riittävä tai ei. Miltä muuten tulee kirja?
toivon, että kaikki hankkii sen sitten syksyllä. Mari Pantsari ja me julkaistaan 19.9. kirja nimeltä Tienhaarassa. Siinä käsitellään tällaisia ilmastonmuutoksen niin kuin isoja asioita ja sitä, että mitä tarvitaan ratkaisemiseksi. Mutta siinä kirjassa tosiaan me perehdyttiin monen tähän, niin meillä on vaikka sellainen harhaluulo, että Pariisin sopimus pelasti niin kuin ihmiskunnan tai maailman. Ei pelastanut, mutta se teki sen mahdolliseksi. Et se, siinä kuitenkin käytännössä kaikki maat sitoutu siihen. Ja tällä hetkellä ne maakohtaiset sitoumukset vie meitä vielä yli 3 asteeseen. Mutta siellä on pykälä, että 5 vuoden välein sitä tavoitetasoa kiristetään. Ja se on tavallaan se, mihin pitää laittaa toivoa, että se tavoitetaso kiristyy tarpeeksi. Mutta kun on nähnyt näitä vaaleja, vaikka mitä tapahtui USA:ssa ja mitä tapahtui Brasiliassa ja mitä tapahtui Australiassa, niin siellä on vaaleilla valittu tämmöisiä johtajia, jotka ei ota tätä asiaa tosissaan. Ja se on tällä hetkellä iso haaste. Tuo 3 asteen maailma nykykehityksellä voi olla muutaman 10 vuoden päästä todellisuutta. Että tässä ollaan niin kuin, mä satuin golfaamaan viime kesänä tämän, ja sanoisinko, kuka tämä 4 presidentin kansliapäällikkö oli. Se oli kans Jaakko toi. Kaleva. Kaleva. Ja Jaakon kanssa golfattiin ja hänen puolisonsa ja mietittiin, että tämä niin kuin käsittämättömän iso kriisi nurkan takana suhteessa siihen estämistoimiin, mitä me nyt tehdään. Jes, eteenpäin. No mistä tässä on tavallaan kysymys, mitä me halutaan torjua? Niin jotkut voi ajatella, että okei, 1 astetta, missä ollaan jo nyt, viime viikolla muuten tai 2 viikkoa sitten julkaistiin IPCC:n uusi rappari, niin siinä eritettiin lämpötilan nousu maan päällä ja meren päällä. Ja maan päällä lämpötila oli jo noussut 1,4 astetta. Että se oli ensimmäinen kerta, kun ne julkaisi tavallaan tällaisen. Mutta voidaan ajatella, että okei, pysäytetään sitten 2, 3 tai 4, mitä silloin väliä, mihin me se pysäytetään se lämpötila. Itse asiassa nämä on sellaisia ilmiöitä, itse itseään ruokkivia ilmiöitä, joita ihmisvoimin ei ainakaan tänä päivänä tiedetä, miten niitä voi pysäyttää. Et jos lämpeneminen menee liian pitkälle, niin esimerkiksi hikirouta lähtee sulamaan ja sitä metaania on siellä niin paljon, että jos se sulaa 1% vuodessa, niin se 2-kertaistaa ihmiskunnan päästöt. Ja metaani on kasvihuonekaasupäästönä noin 70 kertaa pahempi kuin hiilidioksidi. Tosi se on lyhytikäisempi, mutta se kiihdyttää sitä ilmastonmuutosta valtavasti. Tai merivirrat muuttuu, niin kuin nyt on ollut tänäkin kesänä juttuja tästä golfvirrasta, että se on selvästi heikentynyt. Ja nyt periaatteessa, kun pohjoisnavalla jäätiköt sulaa, niin se pumppu, mikä painaa kylmää vettä alas, ei enää toimikaan. Ja sitten tavallaan, kun se jäätikkö sulaa siellä pohjoisnavalla, niin sitten kun se on heijastanut lämpösäteet takaisin avaruuteen, niin sitten se tumma vesi imee ne lämpösäteet, niin saattaa olla, että golfvirta pysähtyy. Ja koskaan ei tiedä, mikä sen on tavallaan se tipping pointti. Että se ensin hidastuu, ja sitten se saattaa, ei me tiedetä, mikä sen pysäyttää, mutta se voi mennä tosi nopeastikin. Ja tämän tyyppisiä ilmiöitä on tulossa. Eli se, miksi se, nyt on 1,5 asteen rajasta puhutaan, että yli 1,5 asteen, jos tämä keskimääräinen lämpeneminen menee, niin sitten voidaan olla niin pitkällä, että tällaisia isoja ilmiöitä, ne on ylittäneet jo sen tipping pointsinsa, ja me ei voida tehdä sille mitään. Eilen oli Islannissa pääministerikokous, niin siellä esitettiin joku muistotilaisuus jäätikölle, joka on sulanut loppuun saakka. Ja se esimerkiksi Grönlanti, niin se saattaa olla jo aika lähellä sitä tipping pointsia. Voi olla ihan 10 vuoden sisällä, että se ylittää semmoisen sulamisrajan, että sitä ei enää pysäytä mikään. Että tavallaan se on tämä ilmiö, mitä me yritetään tehdä, että pitää se lämpötila niin alhaalla, että tällaiset ihmisvoimin mahdottoman vaikeat ilmiöt ei pääsisi liian pitkälle. Jes. No tässä oikeastaan tuli puhuttuakin nämä, että jää katoaa, sitten luonnonsysteemit romahtaa. Tässä on Puerto Ricosta, sademetsästä, niin 35 vuoden aikana noi maahyönteisistä 98% on kadonnut. Ja tämä on ihan järkyttävää massamurhaa, mitä me tehdään ekosysteemeille. Ja nyt usein puhutaan, niin kuin Liisa Rooveder, joka vetää nyt WWF:ää, niin Liisa tekee meille siterauksen meidän kirjaan. Niin tästä pitää saada ihmisille se ymmärrys, että tämä ei ole vain luonnonsuojelua, tämä on ihmisten suojelua. Että luonto pärjää kyllä ilman ihmistäkin, mutta me ei pärjätä ilman luontoa. Ja sitä ei jostain kumman syystä niin oikein saada perille. No niin, sitten seuraava. Ja ilmiönä, niin tämä on jotkut meistäkin on syntynyt tällaiseen maailmaan, missä ongelma ei ollut vielä niin paha. Eli 50-luvulta lähtien, tässä on fossiilihiili, tässä on maankäytön aiheuttamat päästöt, sitten tässä on nieluja.
meret toimii nieluna, maat ja metsät toimii nieluna ja tämä on ilmakehä. Tästä niin kuin näkee, että tässä 50-luvun jälkeen fossiilihiiltä on laitettu niin paljon, poltettu niin paljon, että meret ja maa ei enää pysty sitä imemään. Puolet tällä hetkellä jää ilmakehään. Ja se hiili sitten ilmakehässä niin toimii vähän niin kuin peittona, ihan niin kuin kasvihuoneessa. Ja sen sijasta, että lämpösäteily karkaisi takaisin avaruuteen, niin se heijastaa ne takaisin maan pinnalle. Ja puhutaan hiilibudjetista, eli se 1,5 asteen budjetti, niin ihmiskunta on käyttänyt yli 80% siitä jo. Ilmakehähän on vähän niin kuin iso kaatopaikka, se on niin kuin täyttyy. 82% on käytetty ja 18 jäljellä, ja nykypäästöillä se menee umpeen 10 vuodessa. Että ollaan niin kuin kohtuu lähellä isoja muutoksia. Ja selvitään tästä kyllä, jos me ruvetaan vähentämään päästöjä 1,5 vuoden välein 3 kertaa, mutta se on tavallaan se urakka, mikä tässä pitää saada nyt aikaiseksi. Yes. Ja sitten EU:ssa esimerkiksi, niin tämä on niin vaikea uskoa näitä mittakaavoja, kun tästä puhuu yleensä, niin on semmoisia epäuskoisia silmiä vastassa, että eihän toi voi olla mahdollista. Mutta esimerkkinä nyt EU. EU-komissio teki viime marraskuussa arvioin, että mitä EU tulee tekemään. Niin tässä on eri sektorit. Täällä on sähkö, teollisuus, liikenne, asuminen ja niin poispäin. Niin tämä vedetään käytännössä hyvin lähelle nollaa. 90% päästöt vähenee seuraavan 30 vuoden aikana EU:ssa. Sitten nieluja kasvatetaan pikkusen. Tämä on pääosin metsänielua, joka toimii. Et nielut nousee ehkä 5% johonkin vajaaseen 10 tai 7-8%, mutta sitten me mennään alas tosi kovaa kyytiä. Ja tämä tuntuu joskus ehkä täysin mahdottomalta, mutta meillä nyt alkaa olla ratkaisuja. Että tosi mielenkiintoisia ratkaisuja on olemassa ja moneen asiaan. Ei ihan kaikkiin, mutta todella moneen. Eteenpäin. Ja tässä on sitten tavallaan niitä ratkaisuja, että mitä tämä merkkaa meillä. Niin tämä on sellainen kalvo, että kuvitella, että mä voin puhua tästä vaikka loppuviikon, mutta hoidetaan tämä nyt 4 minuutissa. Eli keskiössä on ollut niinku energia. Niin nyt iso juttu tulee olemaan sähköistyminen. Uusiutuva energia halpenee koko ajan. Viikko sitten julkistettiin Portugalissa maailman halvin tämmöinen voimayhtiöluokan tarjouskilpailu aurinkosähköön. Se sähköhinta oli alle 15 euroa megawattitunti. Se aurinkosähköhinta on tullut alas 90% 10 vuodessa. Se tarvii sinne vielä varaston ja sitten sanotaan, että okei, se ei ole vielä kannattavaa, kun se tarvii varaston, mutta toinen mielenkiintoinen projekti oli tänä kesänä Los Angelesissa, missä Los Angelesin paikallinen sähköyhtiö sai tarjouksen, että varastonkin kanssa niin se sähkön tuotanto aurinkosähköstä on halvempaa kuin maakaasun. Maakaasussa ei ole vielä kunnolla edes hiilidioksidihintaa siellä nostamassa sitä veroa. Et jos me laitetaan tälle saastuttavalle energialle järkevä hinta tai vero, niin uusiutuva energia tulee tekemään valtavan läpimurron. Ja sen takia sitten tulee iso sähköistyminen kyseeseen. Terve. Tulit Simo hyvän aikaan puhua sähköistymisestä. Ja nyt kun tuli toinenkin nesteen edustaja paikalle, niin voin puhua liikenteestä. Sen verran paljastan salaverho, että biopolttoaineet ei riitä ratkaiseen koko ongelmaa. Ne on äärimmäisen tärkeä juttu, siitä me kuullaan vähän lisää. Mutta myöskin täällä tulee tapahtumaan iso sähköistyminen. Et se, missä on tavallaan riittävät massat pitkän päälle, on se, että halvalla sähköllä tehdään polttoaineita synteettisesti. Lappeenrannan yliopistossa on jo tämmöinen pilottilaitos, missä ne tekee ilmastaan tehnyt polttoaineita. Et kun sähkö tippuu riittävän halvaksi, niin sitten meillä on yhtäkkiä valtava resurssi ilman hiiliatomit, jota ensin voidaan ottaa savukaasusta tai sitten ilmakehästä ja tehdään siellä synteettisiä polttoaineita. Et sillä tulee olemaan tosi iso merkitys siihen. Ja sitten semmoinen pelkkä sähköistyminen ei myöskään riitä juuri mihinkään, koska nämä isot laivat ja lentokoneet uusiutuu niin hitaasti. Kun niillä on 30-50 vuoden elinikä, niin se vaikka me tehtäisiin kaikki uudet laivat ja lentokoneet nyt puhtaasti, niin se ei riitä mihinkään. Meidän pitää tehdä niitä drop-in fueleja, mistä varmaan kuullaan tänään vielä lisää, että me saadaan näille olemassa oleville moottoreille puhtaita polttoaineita. Sitten teollisuus. Niin täällä tulee olemaan iso materiaalikorvaus biomateriaaleissa ja sitten myöskin kiertotaloudessa. Ja esimerkkinä SSAB on
lähtenyt tekemään hiilineutraalia terästä. Et hiilen sijasta ne käyttää, tekee halvalla sähköllä, aurinko- tai tuulisähköllä vetyä, hajottaa vettä elektrolyysillä, tekee vetyä ja käyttää vetyä energianlähteenä. Maataloudessa tulee olemaan myös iso muutos. Tämä on ollut sellainen, mikä vähän on herättänyt kaiken maailman keskusteluja mediassakin puolesta ja vastaan, että kielletäänkö lihat syöntiä, viedäänkö makkarat tikusta ja niin poispäin. Oli värikästä kirjoittelua keväälläkin. Mutta tässä niin mielenkiintoinen keissi on tämmöinen kuin Beyond Meat, joka tuli Suomenkin rytinällä 3 viikkoa sitten. Oletko sitten kukaan maistanut sitä? Tommi, tänne. Ei vielä. Niin se on niin kuin, siitä saa hyvät pihvit. Et ne myy semmoisia pihvipaketteja, Beyond Meat-pihvejä. Ja se on kasvistuote, mutta siinä ne on saanut jopa verenmaun siihen. Että kun meillä oli toissa viikonloppuna tuo mökillä tämmöinen tämän kirjan viimeistelyleiri, ja mä tarjosin kaikille Beyond Meat-burgerit, niin sitten yksi vegaani henkilö sanoi, että tämä on tosi outoa, että hän on vegaani. Hän ei halua syödä näin lihalta maistuvia kasviksia. Mutta se on niin kuin sillä lailla mielenkiintoinen, että tämä Beyond Meat-firma, niin se listautui New Yorkin pörssiin toukokuussa. Listautumishinta oli... Tervetuloa. Sä oot kuullut nämä jutut jo aikaisemmin, niin sitten seurataan niihin uusiin juttuihin. Eli sen Beyond Meat-firman pörssiarvo on nyt 10 kertaa isompi kuin listautuessa. Oli $200 viimeksi, kun mä katsoin sitä viikko sitten. Ja se niin kuin näyttää se, mitä tulee tapahtumaan, että nyt nämä sijoittajat New Yorkissa on vähän sitä mieltä, että siellä on toinenkin firma, tämmöinen Impossible Foods. Impossible Foods-firma, niin ne teki diilin Burger Kingin kanssa, että Burger King rupeaa myymään Impossible Foodsin pihvejä ja Subi rupeaa myymään tuon Beyond Meatin pihvejä. Niin kun sijoittajat arvioivat sen firman 10-kertainen arvonnousu, niin ne miettii, että tämä on niin kuin ruokapuolen Tesla. Ja tämä on sitten tavallaan semmoinen, mitä kuluttajat voi tehdä. Golfkentille voi ottaa näitä tämmöisiä juttuja käyttöön, lätkämatseihin voi ottaa käyttöön, kaikkialle voi ottaa käyttöön, niin se muutos saattaa olla yllättävän nopeakin. Se oli siinä jäänä, kun Kesko pilotoi sitä muutaman kuukauden Lauttasaaren myymälässä, mutta sitten yhtäkkiä Taavi Heikkilä, mä vinkkasin Taaville, että eikö sitä kiinnosta S-ryhmääkin, ne on meidän jäseniä, niin ne veti sen koko Suomeen kaikkiin kauppoihin. Niin yhtäkkiä se muuttuu, niin kuin voi muuttaa todella isoksi. Että sen takia kulutuskäyttäytyminen on äärimmäisen tärkeä. Sitten metsäpuolella iso muutos tulee olemaan materiaalivirroissa, että kun se fossiilivirta maan alta vähenee, mutta mitäs virtaa se on? Se on vanhaa bioa, vuosikertabioa, niin se pitää korvata iso osa uudella biolla. Ja tällä hetkellä esimerkiksi Stora Enso on ratkaissut mustalipeä, on sellainen mielenkiintoinen asia, se on vähän öljynnäköinen töhnä, mitä poltetaan paperiteollisuudessa, niin siitä mustalipeästäkin saa puolet materiaalina talteen materiaalina. Ja sitten jos saa biomateriaalia ja korvattua niillä betonia, sementtiä tai muovia, niin pääsee niin kuin tosi isoihin hyötysuhteisiin ilmastomielessä. Ja rakentaminen, niin jos joku teistä on kuullut passiivienergiatalo-sanan, niin mä kiellän virallisesti sanan passiivikäyttämisen tästä eteenpäin. Agreed. Rakennusten pitää olla aktiivisia. Niiden pitää tuottaa energiaa ja varastoida energiaa ja olla mukana siinä systeemissä. Sillä me saadaan niin kuin huimaan niissä kaupungeissakin keskustoissa niin varastointipotentiaalit. Ja kun entistä enemmän tulee sähköä vaihtelevasti luonnonolosuhteiden mukaan aurinko- tai tuulisähköä, niin me tarvitaan sitä varastointiominaisuutta. Et sen takia rakentaminen, ja sitten myöskin rakentaminen toimii hiilivarastona, että kun me saadaan kehitettyä vaikkapa biomateriaalia entistä enemmän, niin ne sitten varastoikin hiiltä pitkään. Ja sitten jos joku haluaa tietää, miten kauan tuommoinen puurakenne sitten varastoi hiiltä, niin tervetuloa meille vanhaan Porvooseen. Meillä on kaikki talot rakennettu meidän ympärillä 1700-luvulla, ja niin kun mietin, että kuinka kauan ne oikein kestää. Jotkut viisaat on sitä mieltä, että ne kestää vielä satoja vuosia, jos vaan pidetään ilmastointi kunnossa, ettei ne pääse homehtuun. Elikkä... Remukin näyttää aika hyvältä edelleen. Mikä? Remu. Niin. Sekin on hyvin varastoitu. Kyllä, kyllä. Mutta niillä päästään pitkälle. Ja sitten tietotekniikalla valtavat mahdollisuudet, ennen kaikkea asiakkaiden toiminnan helpottamisessa ja oikeastaan kaikissa näissä asioissa. Ja sitten me tarvitaan myöskin talousmuutoksia. Eli meidän on pakko kehittää tätä taloussysteemiä sellaiseksi, että esimerkiksi mennään kiertotalouteen. Niin kiertotalous tarvitsee työtä. Meidän pitää korjata juttuja ja saada ne uudelleen käyttöön. Niin työn hintaa tai verotusta pitää saada alas.
ja sitten tavallaan saasteiden tai rajallisten luonnonvarojen verotusta ylös. Mutta tällaisia muutoksia tullaan näkemään lähiaikoina. Ja se, mitä golfkentät voi tehdä, niin sä kerrot siitä meidän hiilijalanjälki arviosta, mutta täälläkin kun selvitettiin sitä, niin se, millä porukat tulee tänne pelaamaan, niin sen hiilijalanjälki, onko se 2 kertaa isompi kuin tämän kentän oma? Eikö se ollut sitä luokkaa? Paljon enemmän. 3 kertaa, niin. Se on sillä tavalla, että prosentuaalisesti sanotaan liikenne, eli se liikkuminen yleisesti, mennään kulttuuritapahtumaan tai mennään tänne pelaa golfia tai tennistä tai suunnistamaan, niin puhutaan 70-80 ja vähän yli prosenttia muodostuu niinku sen kuljetuksesta, eli siitä kolmannesta skoopista silloin. Ja tavallaan se kenttien hiilijalanjäljen laskeminen, niin kuin silloin joskus sen ekassa tilaisuudessa mä ehdottin, että singeli on tavoitteena nyt golfkentälläkin, niin sitä kohti ollaan menossa, mutta vielä isompi on vaikutus se, että miten me voidaan vaikuttaa harrastajiin. Ja harrastajia voi vaikuttaa ihan missä vaan, töissä, harrastuksissa, joka puolella. Et se on tavallaan se golfkenttien ehkä isoin rooli. Ja golfareiden joukossa on varmaan aika paljon päättäjiä. En tiedä, onko joku tehnyt studin, että kuinka iso prosentti maailman päättäjistä golfaa, mutta mä veikkaan, että se on 2-numeroinen luku ja se on ensimmäinen numero on isompi kuin 5. No niin, eteenpäin. Eli tässä oli mun osuus. Kiire on, mahdollisuuksia on, mutta tärkeintä on saada ne skaalattua mahdollisimman nopeasti laajaan käyttöön. Saanko esittää kysymyksen, yksi niistä ensimmäisistä kuviosta, johon näytin, oli tämä EU-suunnitelma, miten päästöjä pienennetään. Onko olemassa samanlaista suunnitelmaa Venäjän, Yhdysvaltojen tai Kiinan? No, Kiina ja Yhdysvaltojen, niin veikkaisin, että samantapaisia oli. Obaman aikana ainakin Jenkeissä tehtiin. Ja Kiinassa niin vuoren varmasti on. Sitä mä en tiedä, onko ne niin kuin julkistanut niin kuin vielä. Venäjästä en mene sanomaan mitään. Ja EU:llakin on semmoinen haaste, että tällä hetkellä EU:n päästövähennyksistä niin 45% on tämmöisessä EU-laajuisessa päästökaupassa, joka on yritysten kannalta ennustettavaa. Ja jos annetaan toimia, niin se toimii. Sitten loput 55% on maakohtaisessa päätöksenteossa. Maakohtaisessa, joka on hirveän herkkä poliittisille valinnoille ja mitkä puolueet on milloinkin vallassa. Niin ennen 2050 EU:ssa on 195 eduskuntavaalia plus eurovaalit päälle. Ja tämä on sellainen asia, mistä me niin kuin CLC-investoreiden mielestä haluttaisiin niin kuin välttää, että saataisiin enemmän sovittua EU-tasolla, saataisiin enemmän ennustettavuutta ja saataisiin tavallaan semmoinen vaikka sitovampia hiilibudjetteja ja muita sovittua, koska nyt se mitä tapahtuu, niin pakolaisongelma kasvaa joka tapauksessa. Sitten tulee näitä äärioikeista nousuja ja tälläkin hetkellä EU:ssa on Italia sekasi, Espanja sekasi, Englanti sekasi. Niin tätä tulee niin kuin jatkossa todennäköisesti lisää ja ilmastonmuutosongelmat vaan sitä kiihdyttää. Niin se on esimerkiksi EU:ssa meille tavoite, että okei, me ei täsmälleen tiedetä sektorikohtaisesti, miten ne menee, mutta jos meillä on joku selvä markkinamekanismi, joka ajaa ne alas, niin halvimmat keinot tulee ensin käytettyä, mutta kaikki menee alas. Ja sitten me pitää taklata hiilivuoto, koska sitten jos me tehdään liian tiukkaa ilmastopolitiikkaa täällä, niin saattaa olla, että jotkut maat sitten niin kuin ryöstöviljelee sitä, mutta siihenkin pitää löytää joku ratkaisu. Me ollaan mukana siinä Maailmanpankin Carbon Price Leadership-koalitiossa, niin se on ottaa tavoitteekseen, että 2030 puolet maailman kasvihuonekaasupäästöistä on tämmöisen hinnoittelun alla. Ja sitten jos me saadaan Kiina ottaa käyttöön ensi vuonna maailman suurimman päästökaupan, ne on vielä isompi kuin EU. Niin sitten jos meillä on EU ja Kiina ja sitten Pohjois-Amerikka tulee järkiinsä, siellä on ihan orastavaa kehitystä. Kalifornia ja 11 osavaltio on jo niin kuin etenemässä. Jos saadaan EU, Kiina ja Pohjois-Amerikka mukaan, niin sen jälkeen se vääntömomentti maailman kauppaneuvotteluissa, WTO-neuvotteluissa on riittävä, että saadaan kyllä sitten muitakin väännettyä mukaan. Hyvä. Onko muuten vielä kysymyksiä? Tässä on vähän aikaa ennen kuin päästetään ministeri. Joo, minulla oli nopea kysymys, tai oikeastaan kysymys. Kun puhutaan niin kuin rakentamisesta ja puhuttiin jo kiinasta ja väestön kasvusta, niin lienee myös niin, että yksi aika iso hidastava tekijä on se, niin, että maapallonkin väestö kasvaa aika lailla tässä tulevien kymmeniä vuosien aikana, että se ei ainakaan helpota tätä jarruttamista, jos nykyäänkin päästöt on liian kovat. Näin on.
Mutta tämän päivän päästöistä niin 10% varakkaimmista tuottaa yli puolet päästöistä. Ja se on semmoinen yksi ryhmä, mihin me niin kuin tähdätään. Että, ja toisaalta, jos se 10% ei muuta käyttäytymistään, niin sitten se on huono malli kaikille muille, jotka haluaa vaurastua niin kuin tämän fossiilireitin kautta. Että se, että esimerkiksi kun kerron sitä aurinkoenergiasta, niin nämä, jos tämä jatkuu, niin kun, siis aurinkoenergia on toiminut 30 vuotta sillä lailla, että 2 vuoden välein kapasiteetti on tuplaantunut ja hinta on tippunut 20%. Niin jos se jatkaa tällä tavalla, niin kyllä sille kehittyvien talouksien ihmisillekin löytyy paljon puhtaampia ratkaisuja. Mutta onhan se niin kuin sellainen juttu, että jos keksitään joku, jotain keinoja estää miljarditolkulla väkiluvun kasvaminen, niin kyllähän se auttaisi tämmöiseen asiaan valtavasti.